Pyykin kuivatus ulkona on hyväksi vaatteille ja ympäristölle, ja se on lisäksi taloudellinen vaihtoehto. Lift-O-Matic on pyörivä kuivausteline, joka on helppo säätää sopivaan työskentelykorkeuteen. Sen narut pysyvät aina kireinä, mikä sopii erinomaisesti tyynyjen ja petivaatteiden tuulettamiseen ala-asennossa. Kuivaajan sakarat kääntyvät helposti myös silloin, kun ne ovat täynnä märkää pyykkiä. Pyykkikoria ei siis tarvitse kanniskella ympäriinsä. Telineessä on erittäin laadukkaat UV-säteilyn kestävät ja luistamattomat kuivausnarut. Yksittäiset narut on helppo vaihtaa. Kaikissa sakaroissa on reijät vaateripustimille. Sopii erinomaisesti arempienkin vaatteiden kuivattamiseen. Tilaa on riittävästi koko perheen pyykeille. Telineessä on myös tukeva ripustuslenkki, joten varastoiminen on helppoa. Lift-O-Matic-malleihin kuuluu yleensä joko metallinen maapiikki tai betoniputki, jolloin teline ei ole tiellä pihalla tai terassilla. Molempia on myynnissä myös erikseen. Voit ostaa erikseen myös vedenkestävän suojuksen sekä muita käytännöllisiä lisätarvikkeita.